Mukavaa päivää kaikille. Tervetuloa seuraamaan AC Oulun tietovisaa. Meillä on täällä tänään Otto Salmensuu ja Niklas Orjela. Ja juontajana toimii Niklas Jokelainen. Ensimmäinen kysymys. Minä vuonna AC Oulu on perustettu? 2002. Aivan oikein. Kyllä mä tämän verran. Ensimmäinen piste. Loistavaa. Arvoisa tekemäntä. Kuka valittiin vuoden oululaiseksi vuonna 2023? Otso Liimat. Aivan oikein. Hyvä. Kenellä on eniten virallisia otteluita AC Oulussa? 20 minutes later. Sanotaan Niklas Jokelainen. Väärin. 1 hour later. Olisiko Mika Nurma? 2 hours later. 3 hours later. Tuleeko tästä jotain vinkkiä, jos ei? The next day. No se ei ole kyllä ulkomaan. Eihän se Lassi Nurmas. Ei oo Lassi. 2 hours later. 3 days later. Tuossa on Janne Hietanen. Joo, just se. Just se. Kenellä on eniten maaleja AC Oulussa? Virallisissa otteluissa. 1 hour later. Kyllä pahoja, on pahoja. 1 hour later. No niin, Michael Lopez. Väärä vastaus. 3 hours later. The next day. 48 hours later. No otetaan tästäkin nolla molemmille. Drikan Stapsula, pistäkää nimi. Kuka nykyisistä AC Oulun pelaajista on pelannut eniten veikkausliigaotteluita? Diego Paananen. Aivan oikein, toinen saakeli. Piste otolle. Nyt kyllä friisas. Tuo olisi pitänyt tulla aika nopeaa. Niin olisi, mä rupesin käymään ihan eri. Diegolla taitaa olla tämä hetken aktiivipelaajistakin niin enemmän otteluita, eniten otteluita niin veikkausliigassa. Mikä on AC Oulun historian suurin numeroisin voitto virallisessa ottelussa? 5-1 SJK vastaan. Väärin, on kauempaa. Riittääkö sanoa tuloksen? Joo, tulos totta kai riittää. No sanot sä ennen mua vai saanko? Mä sanon 6-0. Lähellä. 7-1. 7-0. 7-0, oikea vastaus. Ja nyt 7-0 voi voittaa peliä. Mikä millä? No joku Suomen kanssa. 2011 FC Espoota vastaan. Kenellä valmentajalla on eniten otteluita AC Oulun valmentajana? Ei välttämättä päävalmentajana, mutta yleisesti. Rane. Aivan oikein, Rauno Ojanen. No juu. Kuka Suomen maajoukkueen pelaajista on Transfermarketin mukaan arvokkain? Sano Radetski. Väärä vastaus. 20 minutes later. Arvokkain. 3 hours later. Mä sanon Taylori. Ei, väärä vastaus. Kyllä tää pitäisi löytää. Enkä anna vinkkejä. The next day. 48 hours later. No, pukki. Väärä vastaus. Pukki. Niin kuin tän, tällä hetkellä. Tällä hetkellä. Tällä hetkellä. Kamara. Aivan oikein. Glenn Kamara. Nyt tämä kysymys tulee niin kuin Orjalalle. Otolle. Mikä on Orjalan kasvattajaseura? Se on vähän miten se laskee, joo. No itse mä oon aloittanut jo. NJS. Aivan oikein. Onko? Ai piste otolle. Saakeli. Tämä kysymys on sitten taas Orjalalle. No mä yritin tätä eilen miettiä. Mikä on Oton kasvattajaseura? No Lahestahan se joku on, mutta ei saakin, onko se 6-9 sitten? 6-9. Ai väärä vastaus. No mikä se oli? Otto sanoo. Reipas. No. Itse voi tota saada väärin, hei. Mikä liputuspäivä oli eilen 5.2? Kruunupäivän päivä. Aivan oikein, Orjalalle yksi piste. Riittänyt refleksit. No sitten, mun mielestä, tämä on, että miten mä tykkään. Kumpi päällä, kinkku vai juusto? Sano vaan. Juusto. Ai, väärä vaan. Kinkku ja piste. Ja piste. Ai. Onko pistetilanne nyt 5-4? Joo, 5-4 otolla. Monentena Oulun Kärpät on jääkiekon SM-liigassa tällä hetkellä?
7. Väärä vastaus. 5. Aivan oikein, Orille piste. Kuka valittiin vuoden urheilijaksi 2023? Markkanen. Aivan oikein. Keren. Ei saa. Mikä joukkue johtaa tällä hetkellä Valioliigaa, Serie A:ta, Bundesliigaa, La Ligaa ja Ranskan pääsarja? PSG johtaa Ranska. La Ligaa johtaa Girona. Väärä vastaus. Eli yksi piste Orjalle. La Liga johtaa Real Madrid. Kyllä. Mitä sä muutsi? Oliko siinä kaikki? No kaikki isot, 5 isointa. Leverkusen johtaa Bundesliga. Kyllä. Italiassa on Inter. Onko premissä vielä Liverpool? Kyllä, Liverpool johtaa. Mä ajattelin, että mä hain noin vaikea. 4-1. Ai. Se oli aika reilu. Mä annan ei vastata eka, mutta en mä muistanut, että tässä on jatkaa, kun jossain oikein. Niin. 10-6 lopputulos. Otto voitti tämän. Ai. Tämän visan. Ai. Voittajalle siitä seuran komea pipo päähän. Kiitos. Onnittelut.